Okei. No niin, nyt me ollaan siis tunti ja puoli tuntia trampalla. Puolitoista tuntia trampalla. Ja täällä on jotain -5 astetta. Ja meillä on täällä aika paljon snackseja. No sipsiä, popparia ja Leipää ja mansikoita. sitten sitruunamehu. Ei se just tippunut. No, miltä näyttää? Ei se tippunut. Tippu se. Toinen pallo tippui. Kato. Ja voitte sitten kelaa, koska ne ei varmaan puhuta. Minuutin kuvan. No niin, seuraavaksi tulee meidän temppulive. Eli vedetään nyt temppulive. Että se pallo pois. Voi, emme nyt tarvitse. Joo. Ja kadet olko. Ja meillä on silleen, että me hoidamme vähän aikaa puhelin. Tuttu. Joo. Joo, hyvä. Länti. Täällä. Mä edes 3 volttia. Mä haluan selkää taas. Aurinko! Ja mä en osaa ländiä sitten. Nyt on mulla niin plussaa. Takas. Tää mä osaan. Joo, täysin kaupallinen yhteistyö Taffelin kanssa. Ei oo. On. Ei oo. Meillä on täällä raffeli. Tää tällaisia. Me saatiin nää ilmatteeksi taffelit, vaikka ei edes saatu. Taffela, älkää haastako meitä oikeuteen. Ei ne voi, alaikäisiä ei voi haassa. Okei, nyt tulee snacki-esittely. No. Täällä on näitä. Ei oo kaupallinen yhteistyö minkään kanssa. On. Sitten meillä on sitruunamehua vähän, en tiedä miksi. Sitten leipää ja mansikoita täällä. Ja On. Sitten meillä on vaan mikropoppareita. Onko se nyt voi vai mitä? ei voi kai. No suola. No mikro. En mä tiedä, joku Noniin. jotain poppareita kuin. Seuraavaksi vedetään sitruunamehuaste. Okei. Mulla me vedetään sillä tällä. Tää on vaan tällä. Okei. Nyt on kyllä aika laimet. Mä en ota enää. Mä vihaan kirpeitä ja mä tykkään Mutta vaan jos me tulista. poistutaan, me joudutaan vetää aina tämmönen rangaistus. Paitsi meillä molemmilla on 2 poistuvista, paitsi Toukolla aina yksi, jossa se kävi hakee jo. Puhelimen pidikke. Niin. Et me saadaan kuvattua. Okei, nyt on ekan avauksen varaille popparit avataan. Testissä mikropoppari. Normi mikropoppari kyllä. Anna mullekin. Taffelin yhteistyö. Ei ole. Uskokaa, kyllä se on. Se ei oo. On se. Ei oo. Ei.
jossain kohtaa me maistellaan sellaisia uutuussipsejä. Ei oo uutuus. On. Ne taffelit oli uutuus. Ainakin siellä luki uutuus. Joo. En tiedä. Uusittu maku. Okei. Onko se kanaloille? Eikä näe missä me asutaan. Näin. No tästä näette missä asutaan. Ei vaikka ketään. Keskellä ei mitään. Täällä on ollut 2 kauppaa, ei 3 kauppaa, mutta nekin on suljettu jotain 30 vuotta. Täällä on kioski. Niin. Tässä on molemmilla 2. No, tossa nyt. Kommentoikaa, ketä sua juuston leivän päällä? Minä. Minä. Osa se erikseen on. Kommentoikaa myös mikä on koulun pahin ruoka ja paras ruoka. Mun mielestä pahin ruoka on vegaaninen kasvismoussikko. Ja paras on uunimakkara. Tai no kananuketit ja ranut on parhaat. Meillä on parhaat, tai ainakin mulla on parhaat hampurilaiset ja noi raskalaiset. Jos joku teistä on Uramon koulussa 4B-luokan, niin mä oon sen luokan. Jos joku on Leppäkosken koulun 4-luokka, 5-luokka, 6-luokka, niin koska meillä on vähän erikoinen koulu, niin Niillä on vaan 70 oppilasta, jos sitäkään. se on siis mun naapuri. Niin, mä asun tuolla puolella. Minä asun tässä. Tässä Niin, täältä minä. rampaa tää. Joo, Mulki siis, on sitä rampaa, mutta kun mun vanha äitipuoli vei sen äitilleen. Otottajalla. joo. Se oli tuolla, mä muistan se. Olisiko kiva, jos se olisi kummankaan rampalla me sit oltais. Niin no sinänsä se on kyllä ihan hyvä, koska sitten tulisi siitä, että kun mä oon rampalla. Mutta Asutaan ne joka toinen päivä suunnin ja toinen. niin. Ai ja tästä tulee pitkä video. Joo, me ei leikata yhtään, ei editoida yhtään ja joo. Niin kuin me ei osata. Mä osaan vähän. Mä osaan editoida sellaisella editointiohjelmalla, mikä Se on se tekee CapCut. puolet työstä. CapCutti ja sitten Juukutti. Ei kaupallinen yhteistyö, alkaa. Täällä olisi joku 5. Ai joo, tää tulee samana päivänä ulos, kun tää on tehty. Eikä jos te näette tän, niin taisin nähty niinku samana päivänä kuvattu. Okei, kohta 10 minuuttia mennyt. Niin. Ja meillä on ihan hämmentä kovin jäljellä. Me ehkä vedetään vielä puoli tuntia päälle, jos jaksetaan. Eli 2 tuntia. Toliko ei? Meillä on sille, että saadaan niinku vähän katsoa puhelimia, mutta touko sisään, koska mun puhelin kuvaa. Niin. Täällä me varmaan katsotaan samalta puhelimesta jotain. Me saadaan katsoa vaan puoli tuntia. Joo. Eikö mä kyllä mä katsotaan niin kauan. Ei niin. Ja kun me ei leikata tästä, niin sitten skipataan vaan. Jos haluatte. Niin, mutta te tiedätte katsoa, että on tylsää. Me ehkä tehdään niinku leikattu versio. Niin, joskus. Niin. Jos me nyt osataan vielä. Ai, minun käteni! Jos me osataan nyt tehdä sen jälkeenpäin jäs. No. Tuolla, jossain tuolla päin tai tuossa,
tossakin, jossain tossa on keinu. Koska se niinku siirrettiin tohon, kun tuolta kaadettiin vanha puu pois. Ja meidän talo romahtaa. Mitä? Ei, kun sieltä on vaan pelti lähtenyt irti. Kun se on nauloilla alun perin laitettu sinne. Onks toi niinku pausenappula? Toi valkoinen. En mä ainakaan sitten kokeile. En mäkään. Paitsi tosta saattaa tulla muuten vähän pitempi, jos me käydään vessasta jossain. Eikö tuossa ollut 4 mansikkaa? Se yhdellä. Miten sä syötte mansikan? Syöttekö se näin päin? Vai näin päin? Mä syötän näin. Miten päin sä syöt mansikan? Mä tiedän, voi seuraamaan. Laitatko sitä takaisin? Ei. Okei. Täytyy missä sulle lehti. On muuten pehmeät mansikot. Ei tarvitse näistä purjeskella, kielellä vaan veri. Miksiköhän me syötiin näin aikaisin? On melkein kaikki. Ei, meillä ei oo mitään makeeta täällä, paitsi noin mansikot oli. Niin. Ja mikään ei oo se kaupallinen yhteistyö, paitsi taffeli. Ei se ole. Ja meidän vaatteet. Ei oo. Taffeli. No niin seuraavaksi me varmaan vaan hypitään ja tehdään kaikki temppuja seuraavat 10-20 min. 12 minuuttia vasta mennyt. Kohta puolesta tunnista. Niin. Oh my god. Mitä? Tää oli niin lähellä tätä saa. Tämä nyt. Voitko laittaa tänne? Minä osaan. Ei roska. Tää muotoa vielä loppuun. Joo, me ei kannusteta sitten roskaamon luontoa, paitsi minä. Niin, mä en kannusta roskasta. Paitsi mä eilen kyllä spray-serpenttiin ja vähän luontoa. No ja kello on nyt se, et mä tiedä. Ei kiinnosta. Se on 13 yli puoli. Mä en tykkää terävältä, mä tykkään ladellessa. Älkää ikinä hyppikö, jos teillä on jo suussa jotain. Tai älkää ikinä hyppikö lippiksellä. Se voi sattua. Mä yritän saada tuolta tässä pallon. Ja tässä on siis liukumäki tässä meidän pilikkeenä. Niin aina, mutta me ei saada, näetkö ei nyt mennä siihen. Kyllä me saadaan. Niin, mutta jos sun puhe. Ei se kaadu. Oh my god. Sä et parituris. Mä yritän saada tuon pallon tuolta. Eikö tuossa on lähempänä pallo? Oina sanoa, että me ei saa kosteen maahan. Ei. En mä saa.
tulee temppu. Näyttää voltti. Näin polvivoltti. Okei, mä käytän yhden mun. Tai lasketaanko tätä? No ei koko. Jos toi tiili nyt lähtee tänne, niin... Hani ei tässä tullut takas paikalle. Kuka tuolla on sun? Toi naapuri. Okei, Kun nyt se mä on näytän mennyt katolle. hulluimmat temput, mitä osaat. Oi, mä heräsin. Mitä sä teet? Missä nyt on? Älä Kuvaamassa koulutustuntia yhtenä. Olla haaste. Ois tänään? Ei se kuvaa tänne. Ai seuraavaksi. Me pitää katsoa tästä videosta vähän ennen laittamista. Niin, täällä mä veikkaan, että kuvaa kyllä katsotaan. Ei mä nyt koko video katsota. Meillä on haasteita tässä, mut me ei kerrota niitä vielä. Koska tästä on mennyt vasta vartti. 18 minuuttia. Tulee nyt täyteen. Vasta. Niin. Okei, eli siis tää kestää tuntia, puoli tuntia, puolitoista tuntia. Yhteensä. Niin. Tai no saattaa vähän, jos me leikataan jotain kohtia. Esimerkiksi kuutalon numeron. Tästä tulee koko pitkä versio ja sitten ehkä leikattu versio. Niin, vähän ehkä leikataan. Leikataan vähintään nyt puoleen tuntia. Palli meni melkein. Mikä? Pallo. Niin, tää on ihan sitä palloa. OK! Mitä? Miten se loi? No vai nyt! Meidän popparit on kaadunut tonne lattialle. Lattialle ruoholle. Sä käytät sun vikan poistamaan. Ei, mulla on vielä jalka penkillä. Sun pitää kerää sen maasta. No ajataks me mitä syödä? No vaikka. Mihin mä niin laitettu, ettei nää lähde? Kasti siihen. Mut vessassa me saadaan käydä. Silloin vaan aika pysäytetä. Niin, jos me osataan pysäyttää. Siis mä veikkaan, että se on toi valkoinen nappi, mikä tossa kulmassa on. Mä jotenkin veikkaan vaan. Eikö aika pysäytetään täältä? Taimeri. Eikö Mulla on oo? taimeri puolella. Aiku, joo. Saiko sä ne kaikki sieltä maasta? Unille. Okei, mä käytän mun poistumisen ekaan, koska sitä ei laskettu sitä. Koska, no niin. Kamera tippuu. Ja on muuten kallis kamera. Oikein 4 €.
Edes paljon iPhone. Ja siis mulla on iPhone 16 Pro. Max. Ai! Ei mu... Ai on semmonen juttu, että me saadaan tilata mitä halutaan, jos aikuiset tuo. Sitten meillä on tilauksia. Mitä tilauksia? Joo. Jos aikuiset tuo meille jotakin. Niin. Meillä on vaan 5 tilausta. Mulla on vielä yksi poistuminen ja sitten vessassa saa käydä. Mulla on 1 poistuminen myös. Niin just Touko menee jokaisen. Mihin toi sun iskes lähtee? Menee katolle. Katolle. Joo, se menee korjaa toi. Ivi, mitä sä teet? Ei vasta. Oho. Avataanko meidän vipsi? Ei nyt vielä. Tuolla on. Mitä? On niitä tuolla. Nyt oikeesti nyt. Entäs hyppää pippuplatsin tuossa? Nyt mä saadaan tehdä. Ota. Tällä vaan. Ota. Se sattuu jossain. No niin, Touko tippui trampalta pois kokonaan. Ai hemmetti. Ei juma. Vitsi kun mä vois joka verran tästä kuitenkaan. Onko se siinä? Kiipesikö se jo? Ei. Häh? Mä oon dead. No niin, se ihan oikeasti tippuu. No niin, se kiipesi taas ylös. Ai sitä kamerasta on otettu tossa. Näkyy niin tosta. Suurin piirtein tämän verran, että niinku... Se kuvaa just tän hyvän osion, eli keskiosion suunnilleen. Niin. Tässä on hyvin nyt rampan keskiosassa. Se kuvaa ihan väkkäri! Joo, tällä ei vaan väkkäri. Osaatko selkää? Eiks toi väkkäri?
kuukauden tai oikeastaan 2 kuukauden päästä ekaa kertaa lentokoneeseen. Ja se voi jännittää. Se lentää Turkkiin. Niin, eli joku 4-3 tuntia. No niin, sitten tulee yhteistyö. Ei se ole yhteistyössä. Ei se saada rahaa. Mulle maksettaa. Siis maistuttaa. Uutuusmaku. Uutuusmaku, mutta vanha pussi. Maistuu kyllä ihan samalta kuin viime. Ei haje. Maistuu kyllä ihan samalta. Ei kun tää ei oo se uutuuspussi. Niin nähdään täällä. Hetkellä, missä mun puhelin on? Vaan. Oikeesti kumpi käyttää? Myöhän kameraa. Sä voit. Mutta jos kamera tippuu, niin eihän siihen mene. Ai kone on. No sori nyt vaan kun tipuitte. Jos sä katsot tähän asti, niin muista lähteä tykkäys ja... Ja tilata meidän kanava. Sitten kun tulee 10 seuraajaa täyteen, me tehdään 2 tuntia trampa. Vai 3. 3. Voitko ostaa Taffelia kaupallinen yhteistyö? Ei oo mikään kaupallinen. Taffelia, älkää haastako meitä oikein te. Niin sen takia just tää ei ole yhteistyö. Mutta mehän ei saatais näistä minkään brändin logoita. Tämä on Taffelvainen. Kaupallinen yhteistyö. Ei ole mikään kaupallinen yhteistyö. Ei oo, mutta älkää haastako Taffel meitä oikein te. Me ollaan 10. Mitä sä sanoit? Me ollaan vasta 10 vuotta. 10 vielä 2 minuuttia, niin tulee eka haaste. Nyt on pikkuhiljaa hetki. Okei, nyt mä oon saanut meidän haaste. Eli meidän pitää saada ilman, että me kosketaan maahan niin pallo. Sitten meidän pitää potkaista se tonne maaliin, mikä tossa nyt näkyykin. Mut missä? Tai heittää. Mutta ainoa ongelma on se, että pallot on aika kaukana. Toi on ehkä lähipuolella. Tuutko sä kameramieheksi? Ei voi tässä Eli meidän pitää periaatteessa vastailla. Isi, mitä sä teet? Joo. Älä tulee siksi läpi. Meillä on 2 vaihtoehtoa. Joko me vaan yritetään katsoa, häitetään meidän poistumista. Tai... Eli sä voit hänet 2 vaihtoehtoa. Tai kaikki. Tai vaikka kaikki. Otetaan 2 yritystä. Ei kun ota kaikki, koska sitten... Koska meidän pitää tehdä niin kauan, että me saadaan laitettua tonne maaliin. Chippi tullut. Toinen chippi. Kolmas. Kaupallinen yhteistyö. Taffel.